syksy on taas täällä. Lehdet tippuu puista, illat hämärtyy, tulee kylmempi. Se on mulle ja varmasti mulle aika osittain masentavaa aikaa, kun kesän ihana aurinkoinen lämmin sää loppuu. Mut syksyssä on myös jotain mulle todella tärkeää, joka on itse asiassa mun vuoden kohokohta, nimittäin Halloween. Jos ei ole aikaisemmin jo aloittanut, niin nyt olisi viimeistään aika alkaa miettimään omaa Halloween-asua, joka totta kai on tosi iso ja tärkeä osa Halloweenia. Joskushan näitä Halloween-asuja tuntuu olevan aivan liikaa. Niinku pää täynnä ideoita, niin monta mahdollisuutta, ja joskus sit oikeastaan ei löydy yhtään ideota. Ja joskus ainut mihin sulla on oikeastaan resursseja on mitä sun kaapissa löytyy. Joten tänään mä ajattelin näyttää teille 5 asua, joita mä oon suurimmalta osalta koonnut vaan niistä asioista, mitä multa jo entuudestaan mun vaatekaapista löytyy. Ja ne asuudet, joita mä en oo sitten saanut mun vaatekaapista, niin on löytynyt jo kirpparilta, tai mä oon tehnyt itse, tai on löytynyt jostain Halloween-alemyynnistä, joten hyvän Halloween-asun toteuttaminen ei tarvii siis olla vaikeaa. Siihen tarvii ehkä vähän vaan mielikuvitusta, luovuutta ja aikaa, tietenkin jos sitä on. Mun eka asu on Tiki Toby, creepypasta-hahmo. Ehkä joillekin tuttu, ehkä joillekin ei. Varmaan monet myös, jotka on kasvanut samoin YouTube-videoiden ääressä kuin mä, on katsonut esimerkiksi MK Gamerin creepypasta-videoita, jotka on suomen kielelle käännettyjä creepypasta-tarinoita, ja yksi näistä tarinoista on Tiki Toby. Ja tämähän oli siis mun viime vuoden Halloween-asu. Tähän mä käytin myös jonkin verran aikaa itse luomaan tätä asua, koska mä en löytänyt mistään kaupasta, enkä mä oikeastaan halunnut ostaa mitään valmiiksi tehtyjä cosplay-kroppeja, vaan mä halusin tehdä itse. Joten tähän mä tein itse maskin, ja mä maalasin nämä goglet tai nämä lasit, mitkä Tobylla on. Ja sit mä myös maalasin tähän lelukirveen, joka tietenkin oli semmoista niin kuin rooliasukaupasta hommattuna. Samoin myös nämä lasit. Ja sit mä hommasin tän Tobyn hupparin torista ja kustomoin sen semmoiseksi, mitä mä halusin. Tää oli mun mielestä tosi kiva asu ja luovuutta sain harrastaa tässä, kun tätä asua tein. Joten, joo. Ja sitten seuraava asu, joka on siis Edward saksikäsi. Ja tähän mulla ei nyt ollut mitään selvää säveltä, että miten mä tekisin nämä sakset. Keke tuli sanoa. Terve. Bruh. Kekeä ei kiinnosta. Mutta siis nämä saksethan on tämä vaikea osuus tässä. Mun versio tästä oli vähän tämmönen kaappi-cosplay-tapainen, eli vaan mitä mun kaapissa siis löytyy, mikä mun mielestä sopi tähän Edwardin asuksi ja tähän hänen fiilikseen, hänen estetiikkaan, ja sitten myös maskerasin itteni hänen näköiseksi. Seuraava asu sitten on luuranko. Tää on aika klassinen. Tässä ei oikeastaan mitään hirveän erikoista ollut. Mä tein tämmösen luuranko-meikin, ja sitten mulla oli tämmönen luurankopaita, joka mulla itse asiassa viime vuonna, kun mun viimeisin video tuli ulos, joka oli se Särkänniemen Karnevaali-video, niin mulla oli tää luurankopaita päällä. Ja tää kuului siihen asuun ja sitten semmoset luurankohanskat, mitkä mulla taisi myös ollut siinä videossa. Tää on tosi simppeli. Ei tarvii oikeastaan mitään ihmeellistä. Nää luuranko-vaatteet oli myös ihan optional. Et oikeesti kaikessa yksinkertaisuudessaan voi tehdä vaan tämmösen pääkalloveikin ja se voi olla siinä. Mun mielestä tästä tuli ihan hieno. Mä oon kerran ennen tehnyt tämmösen meikin, joten en tiedä oliko tää kauhean niinku anatomisesti korrekti, mutta mun mielestä se oli hieno. Seuraavaksi olisi ihmissusi. Tää on itse asiassa mun tän vuoden asu. Tästä tuli vähän semmonen erilainen, mitä yleensä kuvittelis, että ihmissusi-asu olisi. Koska mä en halunnut mitään suden korvia tai muuta, vaan mä halusin sitten tehdä tähän semmoista vähän niinku haltijakorvan tapaista. Tähän mulla todennäköisesti on jonkinlaiset kynnet ja terähampaat, semmoset mitkä niinku vampyyrilläkin ois. Ja sitten mulla on nää piilarit, jotka on tämmöset hullut viikon piilarit, mitkä mä hommasin vaan jostain rooliasukaupasta. Ja lopuksi viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on zombi. Ja tää on taas tosi tämmönen klassinen Halloween-asu. Ja tän voi toteuttaa monella eri tapaa. Haluaisin toteuttaa sitten semmoisena realistisempana apokalypsia zombina jostain The Walking Deadistä tai
The Last of Us, joka on tosi goreinen ja creepy. Tai sit haluat saada semmosen enemmän sarjakuvamaisen ja feikimmän olosen meikin. Mut tässä aika iso rooli on sillä meikillä, sen miten sä maskeerat itses näyttävän zombilta. Jos haluat uhraa sun vaatteet ja ristiä ne Halloween-asu vaatteiksi ikuisiksi ajoiksi, niin varmaan joku tekoveri sopii parhaiten. Mut näistä tekoverissa on just se ongelma usein, että ne ei oikein lähde pesussa ehkä niin hyvin. Joten kannattaa varautua siihen, että sun vaatteet tulee loppuelämänsä olemaan tämmönen verinen. Mut joo, tässä näitä oli. Mä toivon, että teidän Halloween tänä vuonna tulee olemaan mahtava. Oli se sitten pikkuporukan kavereiden kanssa tai isoissa bileissä tai ihan vaan yksin kotona. Musta olisi ihana tietää, miksi te olette Halloweenina tänä vuonna pukeutumassa. Mä odotan innolla, mitä tästä vuoden Halloweenista tulee. Mutta joo, kertokaa mitä piditte mun asuista. Kiitos paljon, että sä katsoit tämän videon näihin kuviin ja tunnelmiin. Tai jotain, en mä tiedä. Okei. Moi moi!